15.19. Ulkoavaruuden muukalaiset ovat kaapanneet Big Brotherin. Farpuud on pelännyt talossa vierailutta muukalaisten johtajaa. Aamu oli ihan sohvan näin. Sitten kommaspa. Ei kato kun... Isä ei saa aina ryöstäjät on piilottaa teistä naamoja. Siitä se on lähtö sitten ryöstimällä kotia, kun mä olin pieni. Ai, oikeesti? Mä olin tuolla naamiot päällä. Siis ryöstäjät, niillä on... Mikä äkkivuosia. Onko se musta semmoiset? Eikö ne vetää musta huiviin niin vähän ympäri? Totta kai. Miten ne tuli ryöstää? Siellä on semmosia... Ei ole niinku tavallaan rivitaloja, vaan siellä on niinku... Kivistetään semmonen muuri. Se on niinku näin pitkään kestää tää katto. Sitten niinku siinä on se piha ja sit ulko-ovi ja... Mut se yli voi kiivetä, tiedät. Ne kiipee vaan yli ja... Mähän sanon, että iranaiset on niin fiksuja, että niillä on niin paljon keinoja. Yksi niistä on, että ne vaikka tulee siihen ulko-oveen, vaikka tosta niin joku tulee ulko-ovesta joku tuon pihalle ja sit laittaa jotain purkumia pikkasen siihen lukkoavaimen, mihin tosetaan avaimen. Sitten se niin tarkistaa aina, että jos joku tulee kotiin, sit se purkumi lähtee pois, kun tuonkin avaimen. Jos se purkumi on niin ehjänä säilynyt, se tietää, että ne on lomalla tai jossain. Sitten iskee yöllä. Yksi keino on se peruspurkumia, mutta niitä on niin monta. Sitten tarkailee niin monta, että jos sä oot käytön kotona, niin ne iskee. Mut silloin mä ja mun äiti oltiin kotona, mä olin pieni. 6-vuotias. Ne tuli, heitti huoneessa kiinni ja telkkari kaikki masut ja tommoset pois. Olis niitä aseita? Ei niitä aseita. Ei siinä tuommoisia aseita, mutta kai se on pelottava jos... Niin, ei siinä taas, jos on monta miestä, niin se on 6-vuotias ja äiti vaan. Eihän siinä ei oo mitään tehdä. Ei vaan. Eikä. Joo. Toi on liukas. Meillä on luvista, että totta tee semmoinen. Okei, mun täytyy sit olla siellä korvilla. Kiittikään. Niinku vähän kuuluu Aira. Ei. Ei olpa, täällä se on vekkeä. Ai se. Ei hemmetti. Viestin ulkoavaruudesta. Saatte avata kirjapuolen. Se hengäinen on päivä täällä mennessä. Se nukkuu joku me vielä. Jaha. No, Maan asukkaat. Olemme tutkimuksessamme loppusuoralla. Tutkimuksessa on tämän viikon aikana valaisevia, mutta johtajamme on stressaantunut ja huolestunut planeettan ja kulttuurin jälkeen jääneisyydestä. Johtajamme on nyt sitä mieltä, että on aika viihtyä. Johtajamme valoavien punaisten silmien alaisuudessa kasvatatte henkisiä voimavaroja oman planeettamme kohdalla seurattavalla urheilulajilla. Ensimmäisenä on vuorossa yli miljardi maan vuotta vanha perinnönlaji. Ektoplasmapaini. Ektoplasmapaini. Säännöt. Kello 17.01. Ektoplasmapainin voittaa se, joka jää viimeiseksi kehään. Urheilutapahtuma käynnistyy poikien välisellä mittelöllä.
10. Ektoplasmapainin finaali käydään Farpudin ja Pian välillä. Ei se ota kiinni! Työntää vaan!